Kupsin päävalmentaja Jani Honkavaara. Eka jakso, kohtuullisen tasaista peliä rankkarista SIK-johtoon. Toiselle puoliajalle tultiin selvällä Kupsin hallinnalla. Mitä tapahtui puoliajalla? Joo, eka puoliaika tosiaan meiltä vähän heikompi ja siinä oli vähän niin kuin rakenteellisiakin ongelmia. Meillä oli koko ajan tavallaan ongelmia pressin kanssa, kun SIK avasi kolmella pelaajalla, pudotti vähän niin kuin laitapakkia alemmas siihen topparilinjaan. Ja toisella puolella sitten muutettiin ihan selkeästi sitä prässiä, että meillä iskettiin siihen keskimmäiseen toppariin aika kovaa ja sitten laituri tuli vähän ylemmästä. Se oli semmoinen hyvä taktinen muutos, pelaajat otti sen hyvin tuossa vastaan. On tehty sitä vähän aiemminkin, että se meni sillä lailla helposti nopeasti läpi pelaajan ajatusmallissa. Ja sitten pelattiin oikeastaan 2-1 maaliin ja sitten pelattiin melkein kolme alakerralla ja laitapakit nousi aika railakkaasti ylöspäin. Ja sillä lailla taktisesti hyvä, mutta olihan se semmoinen taistelu ja vääntö tänään, että meillä oli kyllä maalipaikkoja siinä ekalla jaksollakin, vaikkei hirveän hyvin pelattu, mutta pitää olla tyytyväinen, että iso sydäntä oli tuossa toisella jaksolla ja kovaa taistelua ja ehkä siellä oli semmoinen Terry Butcher-mainen ilmestys tuolla kentällä, kun oli Rangel vaan liehu toi valkoinen liina päässä siellä ja sillä lailla se oli meidän taistelu ilmentymä, että kyllä mä oon tosi tyytyväinen noihin jätkiin. Joo. Kuopiossa ilmeisesti voidaan sanoa kai, että SIK laittoi bussin parkkiin teidän maalille. Joo. Yllättikö tämä pelitapa nyt teitä? No ei oikeastaan muuta kuin sen osalta, että siinä välillä ekalla jaksolla tosiaan Pot tippui sinne toppareiden väliin ja rakensi sinne selkeän ylivoiman, että meidän kahdesta kärjestä ne vähän juoksi itteensä siinä vähän niin kuin näännyksiin ekalla jaksolla. Että se oli se ehkä yllättävin juttu ja sitten jos Potti ei mennyt sinne, niin sitten melkein Hurme tai Dorman oli siellä kolmantena avaamassa. Ja melkein oikeastaan heti kun se saatiin sitten oikeastaan pois, niin sieltä syötettiin alaspäin ja sitten me voitettiin hyvin vahvasti ykkösiä. Ja SIK alkoi venyä siinä toisella jaksolla sitten oikeastaan senkin takia, että ne oma hyökkäyspeli ei toiminut yhtään. Niin kyllä se niin kuin sillä lailla tosi tyytyväinen, että pelaajat niin kuin sulatti kaiken, mitä tuossa puolella käytiin läpi. Ensi lauantaina pelataan Eurooppa-liigan, millä nimellä tämä mahtaa ollakaan, maaottelu Suomi-Unkari ja sen jälkeen jatketaan, mutta kaksi ainutta Veikkausliiga-pelaajaa on Suomen maajoukkueessa ja ne on molemmat Kupsista. Onko se sattumaa vai hyvä valmennuksen tulosta? No, eteläpuolaisena pitäisi sanoa, että ihan hyvä valmennuksen tulosta, mutta pojat on tehnyt raakasti työtä, että Henkkahan pelasi tänään niin kuin tosi vahvan pelin ja se on parantanut koko ajan ja hän on niin monikäyttöinen pelaaja, toppari, laitapakki, kaikki menee ja nyt on niin kuin laitapakin tontin itsellensä on vallottanut ja Henkka on äärettömän nopea jätkä ja semmoinen käyttökelpoinen, hyvä pallon kanssa, parantaa siinäkin oikeastaan pelaamista koko ajan ja Rasse on sitten tuollainen sniperi, että tänään ei hirveästi tonteille päässyt, mutta siinä oikeastaan siinä voittomaalissa sitten pääsi lakaseen siitä maalin edestä, missä yleensä laittaa pussiin, mutta molemmat on niin kuin tehnyt. Se on aina mun mielestä, kun pelaaja nousee maajoukkueeseen, niin ne on tehnyt omalla urallaan paljon asioita oikein ja varmasti siellä omalla niin kuin tavallaan henkilökohtaisella työllä. Niin kuin, ja sitten me vaan sitten autetaan sitten se viimeinen potku persille, että joku ne pelaajat huomaa. Ja toivottavasti pääsevät näyttää kykyjensä maajoukkueessa, se on se paras näyteikkuna pelaajalle. Ja olisahan siellä, mä veikkaan, että olisahan siellä Veikkausliigasta ehkä muitakin, mutta tämä on tuo loukkaantumistilanne vähän joka saralla vähän sen näköinen, että nämä on nyt nämä meidän pelaajat siellä. Valmentajaneuvotteluja on käyty ilmeisesti. Kumpi hannaa, kumpi hidastelee, seura vai sinä? Ja nyt sä oot ollut sen verran kauan Savos, että mä ymmärrän, että mitä tahansa sä vastaat, niin ymmärtäminen jää meidän vastuun. Joo. Suottaapi olla. Joo, meillä on tässä on oikeastaan, niin kuin sanotaanko näin, että koko pitkin kautta on puhuttu jatkosopimuksesta ja sitten katsottiin 2/3 kaudesta ja sitten niin kuin tavallaan alettiin sen jälkeen neuvottelemaan ja molemmin puolin ne halu jatkaa ja nyt on niin kuin oikeastaan on puhuttu ja nyt vaan tehdään niin kuin papereita, että siinä mennään, että eiköhän se sinne yksi eteläpohjalainen edelleen jatkaa siellä Savossa sitten ja miksi mikä tässä jatkaessa, että me ollaan tehty niin kuin
saatu hyvä iso muutos aikaan. Meillä on hyvä rakenne joukkueessa, on paljon niin kuin savolaisia pelaajia, kuopiolaisia KuPSin omia kasvatteja ja lähialueen kasvatteja ja laadukkaat ulkomaalaiset hyvät veikkausliigapelaajat. Se on mun mielestä niin kuin semmoinen hyvä rakenne, mikä meillä on tuossa joukkueessa, ja siinä on ollut ilo tehdä hommia ja hyvältä näyttää tulevaisuuskin, että siellä tulee hyviä junioreita vielä, niin koko ajan nousee edustusjoukkueeseen, niin mikä siellä on ollessa? First half quite even, couple of chances both teams and 1-0 from the penalty, but then the second half KuPS took the control. So what do you think, what happened during the half time or during the second half? I think it should not be like this, but Sundis injured a little bit influence on the switch tactic. I saw that KuPS taking over and we were leading, so we switched to three stoppers, make a change, switch to three stoppers, so we just gave them initiative. It's not like KuPS took over, we gave them to have the ball and try to strike for counter-attack. Yeah. And but it did not work like we were training and agreed. So the pass forward to Shenden, who was mostly had a space to pass, and he's quick, he can run away. We didn't use opportunities to pass there. Mm. And we tried to play, and then KuPS had time to come to recover and come back in defense, and then we started to try to play some combination. Absolutely unnecessary first goal. Absolutely unnecessary first goal. And then, of course, after that, to play with five again is, I wanted to win this game. And of course, we switch again with after changes. We switch again to the same system as in the first half. But then receive the second ball, and of course, then we start take a risk and switch again. Tactic more, put more pressure there, take more risk. But actually we have some chances also to bring the ball to the end there, but lack of skills. Dennis's curled strike, and was it Winchester who had the ball, but high. Yeah, but then that's the when Georgie ran away from the middle, and then controlled the ball there inside box, one against one. Lack of this one, lack of that one, little there. And do you feel that this is creating some kind of push for the next match? Yeah, absolutely. This pause, I think, coming just in a good time. Mm. So now players, even we have players who's going with national team, we have players who are gonna play tomorrow with academy, and then we have a free until Thursday. We get together Thursday, so I think it's a good time for players just to rest from this stress. Yeah, and come back with a fresh minded, and then we started again. What is a way to avoid the pressure and turn it to the positive? It's just to win the games. Mm. Just to win the games, and of course we everybody is disappointed, everybody is angry now. But it's good to it's okay to be angry, but anger never helps if you go with it and live with it for a few days and then so on. So they have to be angry. But then they have to calm down, they have to look at themselves and dig inside themselves. What I can do better, what was it, and so. And of course, now we have this time to recover the other players and other players who did not play. Leon and Marcus, they're going to have a third game already with Academy, so to come better, to make a competition with the guys here as well. And I think this days, now 3 days, is good. Yeah. It's good for the mind, for because when you're not winning, you're trying your best, and then you're not winning, then pressure is coming, and then it's influence on the quality
of the game, inside the game. But we have to, like, it's not a kindergarten. They have to be able to swallow it, analyze it, and then get up and go for it. Yeah. Because they're good players, there's no question, it's a good team. It's just a little still, with not victories, there's a little lack of confidence and like, relaxing in the game. You know, when you play relaxing and focused, then it's working. You're more confident, but when you're a little bit tense, and so it's some small mistakes coming, and then the full whole game is not working like you want it to work. Yeah. The numerous press people. Any questions? I'm fine. You're fine. I'm fine. Do you have any updates on Sundman's situation? He went for the scan now, so I cannot tell you now. He went there, and then. We'll see. He got like a cut in the head. Cut in the head, yeah, but concussion. They won concussion there. So yeah. I think Sundi played a really good game today. Yeah. He was like active and so.